näillä valoilla. Puoli minuuttia. Viisitoista. Onko kässäri? On. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Ja vasenta menee sinne vaan, jes. Joo, ja pikkasen vois monta jouhee, menee. Ja tää voi kääntyy. Vanha runkkupaikka. Jees. Ja nelosta. Tuokin kääntää. Okei. Siinä on tiukka oikee heti. Joo. Ja tää oli tiukka oikee. Pyöreä kuitenkin. Vittu kun ei kääntyy. Joo. Ja vasen pidä. Ja sitten oikeeta lähtee rohkee. Pikku rytky näyttäisi olevan, jonka jälkeen vähän vasenta. Nypy yli ja lähtee oikeeta. Ja siitä hyppää yli. Yes. 2 nyppyä ja vähän vasenta. Tuosta lähtee oikein. Vasen ja heti oikein perään. Menee sinne vaan, joo. Ja ohitetaan auto tarkasti. Joo. Sitten lähtee tosta kääntymään vasen. Ja tarkka. Hyvä. Ja sinne kaasulle. Ja oikeeta jouheita. Ja menee. Sinne menee. Ja neloselle pikkasen pois. Ja katsoo tarkasti. Sinne vaan. Yes. Ja lähtee. Vähän rykkäsee. Lähtee oikeeta. Ei näy. Joo. Ja tarkkalla autolla. Ja oikeeta lähtee. Menee. Jees, hyvä. Nyt on paikka. Joo, tullaan pellolle. Kato jos pomppii, mutta pidä vähän vasurilla sidot, että mistä se jarru tulee sitten. 2 ja 3 ja kattoo mistä lähtee. Hyvä, onhan siellä ryvetty. Hanalle, kaasulle vaan. Ja vasenta lähtee. Ja pikkuliima. Ja sinne hanalle. Kaasua vaan. Jees. Ja sieltä näytettäisiin vähän kyytiä lisää. Joo. Ja sidos siihen ja kaasu pysyy. Ja talonpiha lähtee kääntämään. Kääntyy reilusti. Joo. Hyvä händäri pieni. Ja koloskia vaan ja urassa. Ja siitä oikealle menee. Rohkeeta vaan. Ja vasenta sisästä rohkee. Menee. Joo. Ja sitten oikealle lähtee. Menee vaan rohkeasti. Ja pikkasen pyöreänä lähtee. Joo, kaasulla tarjoaa. Ja nelskiä vaan. Levenee tie. Menee. Rohkee. Ja pikkuliima pysyy, 5 menee. Ja samanlaista oikeeta. Oikea pidä ja vähän vasenta. Nelski ja siihen niin ja sinne vaan. Ja sitten hae oikeeta sinne vaan. Kyllä. Laita vähän lämpöä pienemmälle. Joo. Ja menee pyöreänä. Joo. Ja nypyltä suoraan. Nyt ei oo edes rytkyjä. Paljonkohan joo. Ja radiopiste näyttää merkattu suoraan rohkeeta yli. Sinne vaan. Loivasti. Sinne niin. Vittu hyvä. Ja sitten vähän kääntyy. Mä olisin vetänyt aika roheesti siitä. Ja vasenta kaasulla. Ja oikeeta täyttä siitä yli. Tuo lähtee vähän vasen. Joo, näyttää vaan. Ja sinne rohkeasti vaan kääntää käännöksiä vaan ja sitten kaasu pysyy. Nelosella menee. Heittää vähän liippiin siitä. Joo. Ja linjat näyttäisi oikealle alas. Sinne vaan.
Ja vitkaa. Sinne vaan. Sinne vaan. Ei näe mitään. Joo, mut. Ja vasenta yli, pidä ja sitten oikealle ylös. Menee. Joo, kaasu pysyy. Ja kattoo. Ja pikkasen sitoo ja menee. Etuviisto oikein pienemmälle, tarkka. Ja siihen suoralla autolla. Ja sinne rohkeasti vaan. Joo. Ja tuolla päässä kääntyy oikein. Joo. Ja nyt pidät urassa kaksin käsin. Ja nyt on tarkka ajon loppu. Suoralla autolla hyppii. Joo, vasenta ja oikeeta perään ja heittää. Ja heittää sido. Hyvä. Ja sitten kattoo. Ja taas rytky. Ja oikein. Yes. Ja vasen pidä sisällä, jonka jälkeen terävältä nykyltä oikein. Yes. Ja varoitus päällä kattoo vähän korolla ohi suoraan. Ja pomppii ja oikein. Rytky oikein. Hyvä. Ja vasenta menee. Ja sitten lyhyt oikein, jonka jälkeen vasen tarkka. Siitä keula sisässä, joo. Ja vasenta lähtee siitä. Menee. Ja pomppii. Sinne vaan, joo. Ja kattoo. Pomppaa. Joo. Ja sitten kattoo vasemmalle menee. Ja pikkasen tiukkaa. Ja maaliin kaikki. Ei tarvi vaihtaa vaihetta. Hyvä. Menikö se hyvin vai huonosti? Ei mitään. Turvallisesti. Vähän varovasti, mutta turvallisesti. Ei edes heistä jarrulla taaskaan. Menikö se paremmin kuin se